tai ykkösen enemmän sitä, kuin mitä... Ykkösen enemmän vetää damakee, kuin mitä tota... Vielä näille meidän tyypeille saada, niin maksimi helaa. Mutta joo. Hyvä, etten tosiaan käytetty kaikkea niitä... Mikrobotioneita. Mitä sä pistät tälle oppimaan? Kormikin se on vähän turhaa. Sitä ei mitään järkeä käyttää. Se on vähän niin kuin läppä juttu, että siinä kohtaa kun ykkönen HP:ta ja tietää, että sille ei hirveästi tee enää mitään, niin siitä sivoutaa. No, Eva, Lock, no olisi ihan jees. Autotin on turhaa, GHB turhaa. HP-kunnus, täällä on pimeä kaikki. Tää on ihan hyvä, sinänsä. Mistä tulee toi lakki? Tuo on sen nautuksen poikki, ja mä lähden vielä etsiin vielä kerran sitä saadaan Orinin paikkaa. Tätä ei itse asiassa yhdistää keseili, että tätä ei mene tekemään tätä kyllä. Nyt tähän eeppiseen loppubossiin etäämme tämän setin tällä kertaa. Sodelet tosiaan on tullut aika paljon tästä pyörimistä ja turhaa aikaa tullut käytettyä, mutta joo, ensi kertaan. Nyt tuli tämä vastaan. Toivottavasti nyt kuuluu tää. Mutta hittää mä en tajunnut yhtään. Laskeskelin, että nyt pitäis olla se 20 vuotta nyt täynnä, mutta kun nyt on tullut niinku ihan omana vihollina. Tosiaan kun mä nyt kuulen omaa ääntä, niin pitää se. Mutta joo, siinä on Tomperikin. Darksidea. Nyt on luoda. Minkä eka pisti nyt oli noita... ...junktioneita ja näitä. Mä oon kyllä muista yhtä, että... ...miten paha tuo, mutta mä kävin itse just... ...en tätä taisi tulla pistämässä seinä. Että jos mä häviän, niin ei haittaa. Muistan, että se on ainakin seuraava sitten. Tässä on taas recoveria kuolille. Enää ei voida jatkaa paukuttamista. Tämä on kyllä muista yhtä paljon sulla oli. Tää HP:ta. No ei katso kovin kavakasti. Hetkona se ottaa täyttä damakeja. Jumalauta. No nyt se tuli taas täysi damake. Tulee mun sit sulla edes mitään hyvää aloittavaa. Mitään kestää, ettei ihan sama. Mikä laittaa tässä painissa. Mitään traavelemalta. Mitähän tein? Tees. Noniin, kiitos, hieno. No ohi tietenkin, vittu. No, sitä sitten vedetään. Miten olisi vaikea. Tätä keskustelun semmoisen hankalan liikkeen tekemisen. Silläkin tekee ihan mitä maake. Tees se. Häh, mähän tein sen.
Hei, se oli siinä. Jumalauta. Wow. Oh, se on tahtomani tomberi. Ai, I'm sorry. Tomberi joined your party. Old school. Just knifed. Real crown. Ja tomberi. Kyllä. Nyt on voitais vielä näyttää yksi tomberi fightti. Totta, saaks sitä nyt sitä experience. Tää loppuksi. Joo, on täällä vielä. Kattoo paljon tosta. Saa sitä experience. Oho, vittu. Selilläkin tosiaan on aitaan paha isku. Tappaa oikeastaan aina. Ja tuolla oikeastaan mikä niinku täydet hopet, että selviä. No, se oli siinä. Noita mä tosiaan tapoin niinku 20. Se oli 81. Ei tuu vielä 80. No joo, nyt lähdetään sitten pois. Ja tosiaankin, että... sori, että mun ääni kuului tuossa aikaisemmin kaikuna, tuplana. Tää, en tajunnut sitä. Mut joo. Jatketaan sitten jollain toisella sidequestilla. Nyt on tosiaan tää tomberi. Sen verran vielä, että mä oon pistänyt kaikki, niinku että... Kaikki on oppinut kaiken. Hän innostui kaktuksia vastaan tappelemaan. Joo, pistin tää nyt opettelemaan familiaan. Ei ku... Innostui Pyro... Discounts... Initiative... Tälle kai initiative. Pistetään familiari tosta noin ja mä lähden sitten leputtamaan. Elikkä jatketaan sitten kohta myöhemmin joskus toista. Joo, tosiaan. Mä katsoin, että tossa eilen kun pelasin ja leputin ja silleen, niin mä katsoin, että Terspanttihan on niinku... Siinä ei sitä suojassa päällä, että mä mietin, että voisikohan siellä olla jotain, että tyli kun sidequestia jotain, että... No, en tiiä. Mä menin kattomaan ja... Ja. Näytänpä mä nyt teillekin. Travipointti. Kuka ei voi traapata. Mitäs sinä se oli? No kun joo, ei siinä ollut mitään. Ei mitään järkevää. En kyllä muista mitä se oli, mutta se muussa tämmöstä ei kuitenkaan traapannu. Siinä on sama miettinyt, että... Nää paikat, kun niissä on tuo suojakenttä, että miksi sinne ei pääse... Joku se johtuu siitä ultimisesta, se on aiheuttanut sodan ja noissa on niinku semmonen suojaus päällä. Tai sitten noin paikat on mukaan ajateltavasti muuttunut niin paljon, että pelintekijät ei ole jaksanut sitten niinku tehdä niitä paikkoja uudestaan. No tosiaan, tossakin on draavi, en muista, että mitä siinä oli, joten tosta kannattais mun ottaa se. Oho, väärä paikka. No vittu, tossa. Reflekti. Joo, Arvanille. Mistä vaikka... No ihan sama antaa traviolla. Joo, niin tosiaan pistin Squallin toiseen paikkaan, kun... Kaikilla initiative... Niin tää Squall pääsee hyökkäämään ensimmäisenä kaktuorin kippuun, joten se varmaan tappaa sen. Sitten Urbanilla siellä sen jälkeen, niin... Ne ei välttämättä osu siihen. Jos kuolaus tuossa kohtaa, niin Irvine menisi ja huitos sen ohi ja... Tai jos se osuu siihen, niin Squall sitten sen jälkeen menisi ja overkillaisi sen. Sinänsä. Sitten jos
Skull tappaa sen joka tapauksessa, niin sen jälkeen sitten ne muut saa sellaista olla niinku Örvanilta, ja sinänsä nääkin vois kertoa vielä muuttaa. Joo, sielläkin saattaa tappaa sen. Jos se ei tapaa, niin sitten tulee Örvan ja tuhoa sen. Hyvä idea. Hyvä, että kysyitte. Niin, Örvanilta tuo ability. No niin. Se muuttuu siniseksi. Haa. Uusiksi mä oon siitä muutama kerran jo ottanutkin sen. No, en tiiä. Ehkä noissa on se joku raja, että ei voi ihan liian monta kertaa ottaa. Tosiaan tota... Tässä kohtaa, jossa oli semmonen itemin näköinen... asia maassa. Vähän niinku joku Timbermaniaksi tai... Weapons Monthly May. Just tulikin mieleen, että mulla ei vieläkään... Mulla ei taida olla sitä toiseksi viimeisenä näistä. Weapons Mon, May ja Juni ja tämmöset näin. Tätä taas olla 6. Se on mulla joku 5. Skullin toiseksi viimeinen ase näkyy siinä ja... Sitten tota nuo muiden viimeiset. Tässä tosiaan näkyy Skullin viimeinen ja... Sitten myös muiden loppupuolikkaan. Muut nää viimeiset. Eli ei näkyisi sen... Kuistiksen eikä... Mitäs muuta siinä oli? Kuistis... Niselli ja Örvainen asetta. Eikö Örvainen on tossa? Kenenkä siinä puuttuu? Kuistis, Niselli ja... Vittu. Joo, no siinä näkyy virsin kaikki. Sitten siihen olisi tullut... No jaa, ei sillä väliä. Tosiaan, siinä tuossa maassa sitten poimisen. Siinä tuli semmonen itemi kuin Solomon's Ringi. Missä on tossa? Mysterious Old Ring. Sitten kun sitä painaa, niin käännyt mun GF. Mä mietin, että jotenkin hirveen tuulun, tutun kuulunen nimi tää Solomon Ringi. Siis Solomon, ei Solomon, niin kuin äsken sanoin. Niin tota... Mä sen tossa vähän sen jälkeen, kun mä poimin sen, mä kävin katsomassa sen Dundreenin itemet, että mitä sen tää vaatii. Tää on tosiaan yksi niistä, tää Solomon Ring, että mitä se Dundreen vaati. Se vaatii tosiaan siis myös 6 noita Remedy Plusia. Ja... Mitäs muuta? Se oli 6 Steel Pipea, vai oliko se 12 Steel Pipea? En mä muista, täytyy vielä tsekaa tässä. Sitten se oli 4 Oshuten Tackleä. No, kuitenkin nyt tehdään sitten niin, että suuntaan tonne Delingsinin kauppaan ja ostetaan 6 Remedia. Mä oon muuten halventunut ton... Mikäs tän tulikaan? Haglinta ansiosta. Haggle. Eikö se pitäisi olla pidempikin lista näitä kauppoja? No, mä näin mä käynyt kaikessa. Joo, nyt... Ostetaan semmonen 48. Tai no... 50. Joo, tuo on hyvä. No. Ostetaan vielä 3 lisää. Käytetään ne ainakin 5. Katson, mitä hyötyä tuossa remedipussussa sitten on. Onko siitä mitään hyötyä? Ja... Refund support magic from an item. Tähän mun pitää tehdä. Eiku niin. Tool RF. Eiku se olikin medilevel appi? Joo, tuo se oli. Yhden medi plussia saa yhden kappaleen. Number 3 fine. Eiku number 3 fine remedy plussia. Mä en oikein ymmärrä tätä. Remedit ei niinku... Mutta niitä jää. No jaa, ihan sama. Sen tiedät, että ton verran mä haluun näitä. Taas, saisiko tästä mitään enempää? Ei. Sitten katsotaan vielä, että... Mitä tätä tekee? Curious abnormal status and magic effects. Hetkone. Pistä sorttia nyt nopeasti. Kuras normaali status. Niin tää toimii siis niinku myös dispelinä. Ei kun... Mikä se nyt olikaan, mikä poistaa...